näinpä piilotettuna tämä yölaukku. Mutta hällä väliä. Paljonko tästä on aikaa, kun tässä on oltu? 44. Jätetään toi heinätokko tuohon väliin. Kuinka läheltä voi ottaa? Tässä on tää laukasia. Täältäkö painetaan? Joo. Joo, eikö se oli pääty tänne päin? Sitten näin, että nämä puut on nyt tulleet meille sisään. Kun Tertuli kävi koulua. Joo, täältä täytyy. Täällä on maantietaan. Tähän mäelle Nämä puihin väliin isä teki pääsiäisenä aina kiinni. Se on pääsiäiskiinni. Tässähän oli vievät niin ruusista. Navetan ja tallin kivijalka on tuolla sen alla. Tässä on tuva uuni. Joo, mitä se on? Joo. Eikö tuolla on omenapuita täällä? Muistan, että me oltaisiin joskus kesällä. Se on Haakaran puolta. Raja kulkoo tuosta. No niin, joo. Ne kukkisuudet käytiin. Siellä rannassa ei meillä ollut täällä omenapuita ensinkään. Ja tuolla on noita pensaita, mikä täällä nyt on. Tuolla on sireeni ainakin. Mutta missä on meidän pihamänty? Mikä? Sillä on löytynyt muuta käyttöä. Kuka ottaa musta kuvan tällä kannalla? Meni nauhalle tai koko selostuksessa koko aika. Menee. Menee. Mä näen sinä terkkuja siihen pihamännön juureen. Joo, mutta mä haluan yksistään ensin. Oikein. Otetaanko mukaan yksi tiili? No Mauri. Mitä? Olin uittanut sen vesämpärissä pöydällä. Ja... Joo. No mä... Mä oon hakemassa. Onko se oikein yksi? Joo. Tarpeeksi. Tarvitse sedässäkin, jos se on. Noin on puhunut tonne, mutta mennään nyt täältä, jos löydetään. Sitten se mistä päästään yli. No niin, siellä näin. Vai tuolla? Joo. Niin mikä tää siis on? Se on se uustupa, joka rakennettiin sodan jälkeen, silloin talvisodan jälkeen sitten. Täällä on kyllä joku päivän oikein kunnolla. Siinä ei ole isoja puita tuossa, jos ei ole. Se on kanteekeessa paikka. Se taitaa olla suurin tuo kihla. Näin se on kasvanut tuossa heti Soikalapuolella noiden koivujen luonnolla takana. Siinä oli pelto. Siinä mä oon käynyt äästämässä monta kertaa hevosella. Ja tästä näkyy silloin viimeistä käytiin ja näkyy ihan järvi. Se on kasvanut positioimassa niin paljon. Eikä tuossa välillä, tuossahan oli peltohan. Siinä tuollaisia puita ollut. Nieluja on ollut. Nyt on kasvanut sammalta päällä, mutta se on aika hyvin. Mitä nää? No se on semmoisen pojat, että tässä on silloin tultu niin pikikin niin hyvä, jotta vaikka rakentaa uuden talon. Tää on. Se on nyt tallennettu navigaattori ja löytyy. Sanottu sitä, se oli sellaisen Sauko. sauko ja Kulkitenhan kävit, niin toivat valokuvan tästä. Kun ne tuli ensi kerran, kun täällä ei ollut vapaa pääsy, kun ne otti auton, taksin ja ajoit tuonne Oravakyttöön ja kävelit tänne. Puhupas Terttu lujalla äänellä, niin menee tuonne nauhalle. Eikö kuulu sinne asti? Kuuluu varmaan.
Minkähän tonne, niin mä otan nyt kaikesta sitten. Säkin käyntien aikana ollut melkein näin.